No niin, mä yritän päästä tän nyt uudelleen, koska tää on ensimmäinen 6B ikinä, minkä mä oon päässyt. Ja äsken mä pääsin sen, mutta ei ollut kukaan kuvaamassa silloin. Mutta katsotaan, riittäisikö voimat vielä päästä sen uudelleen. Hienoa. Hyvä. Yes. Yes. Hyvä. Yes. No ei tässä ole edes mitään hirveä vaikeaa, tuntuu kuusi vielä. Hienoa. Siis huomaa kyllä, että on voimia lisää tai energiaa tai jotain, koska toi oikeasti tuntuu liitty kuusi haalta nyt. Toi 6B, mikä aiemmin on ollut tosi vaikea, että en ole päässyt sitä.